Tästä tuli nyt Mika-kamera. Eli mä laitan musiikin pois, noin. Niin, nyt on hyvä, niin pystyy yrittää kuvaan tuolla tallissa. Eli katsotaan katsoa, että mitä mulla saatu tänään aikaiseksi. Mä yritän ehkä mun kahvikuppia tällä hetkellä. Päivää! Mitä täällä tapahtuu? Tiesikö, meillä on täällä kurettuna melkein kaikki. Otettiin suuttimet pois. Meillä on Jantti käymässä täällä, niin se vie ne kuule Finiectorille huoltoon. Saadaan niistä varmuus, että ne on hyvät. Elikkä ne on tän 91 suuttimet. Sitten meillä on täällä tämmöisiä juttuja. Ne liittyy Vakaadaan, mutta niistä ei voi puhua vielä enempää. Päivä. Päin. Sulla on tommoset nopeat kiikarit päässä. On. Jatkuuko päivän? Ei väsyty läheskään niin paljon kuin pitää keltaisia laseja. Ei väsyty. Se on itse asiassa, mikä se on se kiihdytysmoottoripyörä, silloin on ne keltaiset lasit. En muista sen nimiä, mutta... Salakari. Niin, salakari, joo, salakari. Ja sitten eikö ne käytä ralliautoilussakin osaa keltaisia? No Kallella ainakin. Niin, Kallella. Mutta ne on ollut sen Treipani-mallista. Ja sitten tällä Pro-Storin tommihan pitää kanssa. Hei, mitä sä oot mieltä tuosta? Tuo oli ihan hyvä päivitys. Juha toi semmosen. Nyt siinä on kato alumiiniset nuo leuat. Kyllä. Niin me pystytään ottaa kiinni siitä kaikilla tuommoisella tai noista alumiinikikkareista ja noista. Kyllä. Onko tarkka mitta? Kerro mitä sä teet. Mä lyhennän tommosia iskuvalmentajan holokkeja. Kyllä. Mä jätin siihen nyt tommosen millin verran hiontavaraa, niin sit ollaan nauhahiomakoneesta hivasta. Elikkä sitten kun sä nauhahiomakoneella tuommoista isua rautapalasta hinkaat, niin sormet pallaa aina kun sä ottaa sitä materiaalia pois. Niin justiin sitä. Sä saa kohta esitellä meidän uuden PC Racingin alustaa. Joo. Ai että se on hieno ja se on hieno, kun mä saan työstettyä loppuun. Kyllä. Tarkennuksen peruutus äkkiä ympyrää vielä vaan. Mitä? Päivää Jantti. Hei. Tuli teollisuusvakoilua harrastaa. Joo. Täytyy aina pysyä vähän hajulla mitä täällä tapahtuu. Kyllä. Täällä on semmonen tilanne, että se on hyvä, että sä tulit muistuttaa meitä. Suuttimet pitää muistaa lähettää huoltoon. Täytyy hoitaa. Ja Viljami nyt ruuvaa niitä pois tuolta. Se tää lähettää. No, en minä. Onko se ruit irti? No mut siellä on tuo juttu. Joo. Se on jotenkin... Eikö sitä tarvitse ottaa pois? Ei sitä vaikka. Ei siitä. Oliko likasta? Elikkäs. On nää aika sontaset kuitenkin. Voiko niistä nyt sanoa mitään ammattilaisena, kun ne on? Hyvä. Mä voin kertoa, että ainakaan ei voi puhua mitään, kun tuo meidän nauhahiomakone lähti päälle. Nyt on mielenkiintoinen Car Vertical-raportti. Elikkä muistakaa se jeesaa myös meitä. Eli koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta. Ja sitten sen saa myös käyttöön, jos painaa tuolla meidän lisätiedossa olevaa linkkiä, niin sillä saa sen 20 pinnaa alennuksen. Infiniti-auto Q60. Täällä näkyy, niin tää auto on ollut itse asiassa pihalla, niin kuin näkyy, seisonut ilman kaiken näköisiä turponputkia ynnä muita, ilman luukkuja. Ja tää on niinku 2018 ollut tässä kunnossa, eli niin kuin näkyy, niin tuolta imuputki ynnä muut on niinku aivan täysin avonaisena. Ja 2019, tidii, auto on korjattu ja se on taas kunnossa. Ja 22 on ollut myynnissä uudestaan. Elikkä oikeasti niinkö tuolla voi tulla kaiken näköisiä vikoja tuommoiseen autoon, niin kannattaa tarkistaa se auton historia, jos on ostanut sitä. Jos on ostamassa autoa. Ja tosiaan koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta ja se saa myös meitä, jos te käytätte sitä koodia. Nyt pitää vettää pipoja syvälle päähän. Yliveska on päässyt taas miksi sitä sanotaan? Se on ylittänyt uutiskynnyksen. Pakkasennätys tänä aamuna 37 En osaa sanoa. No 37 astetta reilu pakkasta, eli kylmä on. Ja tallisakaan, niin nyt täytyy sanoa, että meillä yleisesti on melkein liian lämmin, niin nyt ei oo. Justiin kahton tuossa kopin vähän tuolta alaovia auki, niin 13 astetta on täällä, eli nyt täytyy sanoa, että on tallisa viiliä. Mutta tässä kun tekee ja poraa, niin ihan semmonen ok, ei ole niin sanotusti ongelma. Eikä tehdä siitä ongelmaa. Täällä on viikonloppu on ruuattu ja
Me ollaan keskitytty semmoiseen juttuun, mitä periaatteessa meillä ei ole lupaa siitä liian paljon kertua. Niin nyt on vähän tehty paljon hommia, mutta me ei voida kertoa sitä enempää. Mutta Vakaajan tanko on meillä Eesa paikallaan. Se liittyy yhteen tuotekehitysjuttuun, niin me ei pystytä sitten sen kummemmin sitten kertoa ja näyttää. Mutta meillä on Vakaaja Eesa paikallaan. No voit sä siitä näyttää, siellähän se näkyy. Ja niin siinä on pari eri vaihtoehtoa meillä. Eli siinä on semmonen, eli me pystytään niin laittaa iskariin tai sitten me voidaan laittaa se myös tulee tuonne tukivarteen alas. Eli näkee semmoset, niin se on siellä ja se toimii nyt. Mutta seuraava homma, mikä meillä olisi tarkoitus tehdä, on laittaa jarruletkut. Elikkä meillä ei vielä eteen ei ole itse asiassa niitä adaptereita. Paanasen Antti otti ne mukaan tuonne kotia ja se tekee meille sitten sinne ne adapterisysteemit. Mutta mä katsoin jo tuosta ja meillä on ensimmäinen letku on tänne tehty. Tuosta uupui se adapterin välistä, mutta nyt tulee tosiaan nämä teräspunosletkut, niin vedetään joka paikkaan letkut ja tehdään reijät. Ja nyt esimerkiksi samalla kun mä oon tehnyt tämän reijän tänne ja tehnyt nuo putket, niin mä muistin tehdä tämmösen, kato. Tämmönen läpivientikumi, niin muistin laittaa sen tonne väliin, niin ai että. Ei tarvii miettiä sitten, että taas paistaa aurinko tuolta välistä. Niin nyt vedetään vähän jarruletkuja paikalle, saadaan ne tehtyä, niin ruvetaan tekemään seuraavaa juttua. Todennäköisesti ruvetaan laittaa väliseinä paikalle, eli päästään näkee se ja lyhentään tuo keskikonsoli tuosta ja kaikki nuot laittaa, niin saadaan sekin taas alulle. Itse asiassa nyt me tehdään Jokken kanssa niitä jarruletkuja, niin kuvataan kun ollaan saatu niitä paikalle, että miten me tehdään, koska mä oon nyt miettinyt siinä esimerkiksi semmoista. Mä nyt vielä näytän tämä. Eli nyt tuolta on meillä läpivientireikä, niin mun pitää nyt miettiä, että miten nämä laitetaan kiinni ja mistä nämä vedetään. Mä ensin mietin, että mä vetäisin tuolta puolelta, mutta sinne tulee sitten sellainen ruma kieppi, että jos ne vedetään kuitenkin täältä. Ja sitten miettiä se, että minkälaiset kiinnitykset niihin tulee. Eli tehdäänkö niittimutteri ja laitetaan sitten sellainen muovinen juttu, millä me saadaan sitten se vedettyä nippusitellä kiinni. Vai tehdäänkö sillä, että esimerkiksi prikka taitetaan semmoiseen 90 kulumaan ja hitsataan se täpyllä kiinni, niin sitten se saa nykästyä siihen. Se siinä mallissa on huono sitten, että kun meillä on tää teräspunoslitko, niin sehän hinkaa sitä rautaa vasten. Niin todennäköisesti laitetaan sitten ne muoviset mallit siihen, niin se kestää vähän hieroa siinä. Ja sitten pitää katsoa muutenkin tää reitetys sitten tälle, että tuleeko tää mistä kautta sitten tänne. Eli laitetaanko se täältä kiinni vai alhaalta päin kiinni vai mistä. Mutta mulla on jonkun verran tässä ekstraa, ei paljoa, ei haluta tehdä ylipitkiä, koska se on sitten hankala tietyllä tavallakin, jos me yritetään tehdä niin hirveän paljon tehdä ekstraa tuohon. Mutta se nyt pitäisi olla ihan ok. Mutta katsotaanko, Jokke hyppää kameran toiselta puolelta tänne, niin ruvetaan suunnittelemaan ja tekemään nuo loput. Back on deck on my fly shit. Really on my shit. Pay some respect to my mindset. Hating on smoke, catching contact. Niggas really mad they can't stop us. Back on the scene, unconscious. Always been me, yeah, I'm poppin'. I ain't really here for the gossip, nah. Blah blah blah, yeah, I'm hot bitch. Try to play me, but you tried it. Ja noin, nyt on ilta värkätty, niin ollaan taas saatu hommia eteenpäin. Kerrotaan mitä me ollaan saatu aikaiseksi tänne. Elikkäs, ollaanko me kerrottu jarruista, että miksi meillä on erilliset letkut joka paikkaan? Ei varmaan. Me ollaan tehty nyt jarruletkut tänne. Meillähän on tosiaan tää on niinku AN3 kokoista linjaa, eli onko se 7/16 sitten niinku jikkipuolelta. Ja meillä on nyt sellainen vähän erilaisesti tämä. Eli normaalisti niinku miten meillä on ollut vaikka tuossa vanhassa autossa, niin meillä on mennyt yhdellä letkulla taakse suoraan ja siellä on ollut T-haara sitten takana. Mutta nyt meillä tuli semmonen muutos tehtiin tähän. Eli meillä on tuplapanio täällä jarrusatullassa lähössä. Ja nyt kun meillä on tämä, niin meillä menee molemmille puolille erilliset jarruletkut. Eli täällä on meillä näkyy, niin tää on etujarru ja molemmille puolille menee omat letkut. Takajarru, molemmille puolille menee oma. Tää on kytki, eli kytkimissähän ei ole muuta kuin tuo yksi vaan. Ja tämä on sen takia, että me tehdään vaan sitten niin varaosaksi itselle, niin meidän ei tarvitse tehdä yksi kaikista pisin letku, mitä meillä on käytössä. Niin sen jälkeen, kun meillä on se pisin letku, niin aivan sama mikä meillä menee rikki, niin me voidaan vaihtaa se. Eli muuten meillä olisi tosi paljon letkuja, jos meillä olisi ne T-haarat tuolla, niin sitten me ei periaatteessa sillä lailla. Ja itse asiassa tuo on jopa tietyllä tavalla halvempi ratkaisu, koska ne T-haarat ja semmoisetkin on aika kalliita. Niin semmonen on. Ja justiin kävi itse asiassa Hydroscanilla teettää meille letkun. Eli mulla ei vielä ole tuohon sitä oikeaa adapteria väliin, mutta tää tulee lähteen tästä. Eli tämä on nyt meidän täyttöletku tuolle, eli tämä tulee menee säiliölle. Niin tuohon me saadaan se, mutta nyt meillä on vielä hyvä, tuossa kun on käynyt, niin tää toinen näistä on jätetty tällainen ja puristettu aivan loppuun asti. Niin me pystytään katsomaan nyt se oikeaan kohtaan ja saadaan mitottua. Eli nyt me tehtiin tää yksi, niin me pystytään mittoon ne loput sitten kaikki. Ja tämä tulee tänne päähän. Eli täällä on meillä tää säiliö, niin ne tulee tänne säiliöstä kiinni. Näin. Niin me päästään näkemään, että me saadaan kaikki oikein. Me joudutaan tuonne tekemään vielä yksi läpivienti. Sitten
Miten me ollaan nyt tehty, eli aikaisemmin meillä ei ole kunnollisia ollut niitä kiinnikkeitä. Tähän tarkoituksella tuli tämmöiset erilaiset, mitkä on niinkö puristettavat ja korkeat, koska tämä menee täältä kohdalta, täältä penkin rauan läpi, niin se on sillä, että se on kato vähän ilmassa tuossa, niin nämä kiinnikkeet nosti sitä sen verran, että se ei pääse hinkaan tuon koriin. Muuten meillä on täällä niin joka paikkaan laitettu niittimutterit ja on sitten tehty tuommoiset nippusiet kiinnikkeet tuohon. Ne tulee sitten paremmin vielä kiinni, mutta ne nyt on vedetty yksitellen vaan kiinni tuohon. Ja käsijarrullehan meillä on säiliö tässä, eli itse asiassa sääntöjen mukaan ei saa olla muovista säiliöitä ollenkaan näissä käsijarruissa tai missään niin sisällä. Eli sen takia meillä on tuo pedalboxin säiliö on tuolla eessä, koska se ei saa olla hytissä, koska se ei ole metallinen. Mutta tämä saa olla täällä, koska tämä on sitten alumiininen. Tuo on ihan kätsy. Ja tuonnekin meillä tulee itse asiassa läpivienti, me tehdään sitten vielä ennen kuin puristetaan, niin me laitetaan tämä tuo oikean kokoinen ja saadaan tästä tehtyä läpivienti. Eli me halutaan kaikki tehdä niin sillä hyvin. Tämä on tämä puoli, mikä täällä on. Niin täällä on itse asiassa tehty tuommoinen kumiläpivienti. Meillä tulee se väliseenä tähän, niin tää ei tarvi olla 110% tiivis, mutta tää on ihan asiallinen tuosta, niin me saadaan tuotettua vai irti ja sen jälkeen pääsee sitten, jos pitää ottaa näitä liittimiä pois. Mutta itse asiassa ne mahtuu tuon liittimen, vaikka lykähän nyt tekisi sitä läpi. Tähän joutuu vielä laittaa näihin sitten niin paremmat tuommoiset läpiviennit, koska mä haluan, että se on kuitenkin tiivis. Melkein saatiin niin heti alakuisen niin oikean verran ostettua jarruletkua. Jos joku miettii, että paljonko meillä on mennyt jarruletkua tähän autoon, niin 13,5 metriä plus nyt 260 senttimetriä. Elikkä sehän tekee yhteensä, se tekee 16 metriä ja 10 senttiä. Me ollaan ennenkin oltu hyviä tässä matikassa. Niin sen verran menee koko auton jarruletkut, kun tekee kaikki erikseen. Ja sitten takapäätä ruvettiin tekeen, eli alakussahan meillä oli tämmönen koko systeemi olisi ollut tähän takaa. Eli me oltaisiin saatu sillä niin tehtyä tuo takarunkosysteemi, mutta se tultiin jättää nyt pois. Ja meillä tulee olemaan pelkästään lamppujen pohjakiinnikkeet. Eli tännekin laitettiin itse asiassa niittimutterit ja lamppu on tässä näin kiinni sitten. Ja näät tulee tänne sitten tuonne ja me saadaan tuolta ylhäältä kiinni. Eli jos tulee, että se tulee osumaan seinään, niin tämä vaan taittuu vähän niin kuin tuonne. Eli tämä ei ole liian lujasti missään kiinni, koska lamput ei ole halpoja, niitä ei halua rikkoa. Sitten mä haluan kertoa, että meidän alusta on saapunut oikea ja se on nyt paikallaan meillä. Elikkä meillä on taas PC Racingin alusta ja täällä on itse asiassa, tää on hyvin saman tyylinen, mikä meillä on ollut tuossa 91, eli lisäsäiliöt. Ja se, minkä mä haluan heti kertoa, että minkä takia mä tykkään PC Racingista ja miksi me valitaan se ja miksi se on hyvä, niin sä saat tilattua sen customina se alusta. Elikkä nostetaanpa hieman, niin mä kerron tuosta. No niin. Elikkäs, alustana meillä on päivitty True Coilover-sarja. Eli sehän tarkoittaa sitä, että meillä ei ole niinku erillistä jousta, vaan tämä jousi on tämä iskari niinku ulkopuolella tai että sä itsessään kiinni. Me saatiin valita silloin, kun tätä tehtiin, eli me tehtiin PC Racingin kanssa yhteistyössä, mietittiin se, että minkälainen se pitää olla tää iskari. Me ollaan valittu, täällä on itse asiassa tällä hetkellä, mulla on muutamia erilaisia jousia, mutta meillä on 6-kiloiset jouset takana. PC Racingissä on siitä hyvä, että jos sä mietit, että minkä kokoinen sun jousen niin vahvuus on, niin täällä lukee tämä viimeinen numero täällä on niin 006, eli tää on niin sanotusti 6-kiloinen jousi. Ja jos se olisi vaikka 10, 010, niin silloin se olisi niin 10-kiloisella jousella. Ja alapäässä meillä on, tää on tosiaan, näähän on kaikki niin pilletti-alumiiniosaa, mikä on vaikka tää kiinnityspiste täällä alhaalla. Tää sopii tänne suoraan, eli tää on tehty niin oikealla, minkälainen se iskari kuuluu olla. Yläpäähän meillä valikoitu, tää on itse asiassa HGK:lta tilattu tämmönen kiinnike, joka sopii suoraan tuonne alkuperäiseen paikkaan. Ja me saatiin suoraan sillä haettua sitten niin tää oikea linja. Eli mä en halunnut tehdä sillä, että me ollaan tuossa tehty esimerkiksi itse, niin koska tämmöisen sai hyvin ostettua, niin se oli sen takia hyvä hommata tuonne suoraan. Nyt meillä on esimerkiksi tää yläpää, niin tää on tämmönen vahvempi alumiinimalli. Eli tääkin on tämmönen koneistettu osa. Ja täällä sitten on näin niinkö sääjot on täällä. Alustaksi meillä valikoitu PC Racingin ER-sarja. Ja ER-sarjassahan on sillai, eli kaikki mitä sä driftingiin tarvit. Meillä on lisäsäiliö iskari, eli meillä on enemmän öljytilavuutta siitä, ja se on helppo sitten säätää, niin meillä on täällä lisäsäiliöissä on täällä näin säätö. Eli se, mistä mä oon tykännyt aikaisemminkin, on se, että ne oikeasti tuo välimatka, miten säädetään iskaria, niin se vaikuttaa alusta loppuun, koska tietysti jos sulla on jotakin halappis semmosia huonoja iskareita, niin se vaikuttaa tyyliin ne viimeiset napsut vasta. Niin tää koko range tässä näin, niin se vaikuttaa siihen, että miten se iskari toimii. Täällä on menovaimennukseen säätö ja paluuvaimennukseen säätö on sitten täällä varressa. Eli täältä päästä sitten säätää sitä. Ja sillä haetaan niin monta semmoista esimerkiksi, se mikä näissäkin on ollut hyvä, niin se on niin toiminut heti ja saanut kaikki tämmöisiä. Eli välistä esimerkiksi vaikka Irlannissa, kun sä tuut sen heitoon yli siitä,
sitten se purasee sinne alas, niin sä pystyt sen jälkeen, kun se nousee sieltä ylös, niin justiin vaikka paluuvaimennosta, kun säädetään, että se ei hyppää liikaa niin ylöspäin sieltä ja kajota sitä pitua, niin sä saa piettyä sen pion paljon paremmin. Silloin kun näitä tilaa, niin että jos sä tämmöisen, niin kuin mulla on custom-sarja, niin sä saat valita letkun pituuden ynnä muut. Ja niin esimerkiksi meillä tää letku tulee meneen täältä näin, ja nyt tuonne on kaas tehty niittimutterit, ja me saadaan tuo kiinnityspiste suoraan tuonne saadaan letku. Ja me pystytään jättämään tänne sitten sen verran löysää, eli se mahtuu silloin kun halusta heiluu näin, niin se tulee menehen tuolla hienosti. Tuommoinen alusta meille tuli nyt 1 kappale, mutta todennäköisesti me hommataan varaiskarit sitten, että jos tapahtuu sellainen kolari, niin me pystytään sen jälkeen laittamaan meidän varaiskarit paikalle. Etupää on hyvin samanlainen, tai onkin samanlainen, mikä meillä on ollut tässä, ja ollaan oltu siihen tyytyväisiä. Tää on lisäsäiliöiskari. Tässä meillä on tällä hetkellä itse asiassa jousi on pois, koska me ollaan testattu vakaajan tankua tuossa. Ja meillä tuli tänne yhdet kiinnikkeet, eli näitä ollaan keretty jo muokata. Mutta se mitä mä haluan sanoa, että esimerkiksi etuiskari Pemarissa sulla on tosi paljon voimaa tuohon iskarin varteen. Niin tää on tosi isolla varrella, mikä tää on tää iskari. Eli se kestää paljon paremmin, jos sulla tulee jotakin osumaa tai hittiä, niin se on isolla varrella, niin se kestää paljon paremmin. Ja tämä on samalla lailla, että tässä on niin sisäänmenon vaimennus ja paluuvaimennus. Sitten, tämä on hieno. Elikkä, okei, tuo olisi voinut fiksata tuo, kun se on hitsattu tuo päät. Mutta meillä on etuvalo kiinni, eli niihin on tehty nyt kiinnikkeet. Eli tänne tuli meillä niittimutterit, laitettiin tänne ja tehtiin vaan tämmönen taitos tähän näin. Mä kuule ihan itse taitoisen tuolla putkipokkarilla ja tuli yllättävän hyvä. Ja tää on niinku tää kiinnike, mikä on tähän näin, se on 15 mm putki, joka on katkaistu, siihen on hitsattu päätyistä tuommoinen korilaatta. Niin sitten tuolta sisältä pääsi kuusiokolokantaisella pultilla vaan laittaa sen kiinni. Niin näistä tuli tosi jykevät näistä. Ja se on tuolta ylhäältä myös kiinni, ja sitten tuolla ylhäällä, mikä täällä on tää toinen, sitä ei edes näe nyt, niin sinne ollaan tehty kaas kiinnike ja se on alumiinista. Niin se on hyvä! Eli tässä on nämä yläkiinnikkeet. Itse asiassa näillä on hyvä tarina, koska nämä on meidän, aikaisemmin oli 91 niin lattiapellit, ja niihin oli valmiiksi tehty tuollaisella dimple tai työkalulla tuommoinen, niin nyt tämä on niinkä, se on leikattu siitä lattiapellistä ja laitettu tänne, niin siinä on nyt jo hieno vahvikin sen jälkeen. Mutta muuten meillä on kaas, niin täällä on vesilinnat on tosiaan kiinni, mutta esimerkiksi nyt huomattiin yksi, mitä ei huomattu viimeksi. Täällä näin, ottaa tämä meidän kiinnike tähän putkeen, niin me joudutaan pikkusen tekemään taitosta. Ei nuisua taitosta, mutta mä pistin tuohon kuitenkin merkin, niin joudutaan tämmöisen käyttämään pois täältä. Ja tuo on vieläkin tuolta vinguttamatta. Mutta aina just niin kun näitä tehdään, niin meillä monesti sitten saattaa tulla tuon tyylisiä juttuja, eli siellä ei joku passaakaan sitten, kun laitetaan toinen kiinni. Vaikka niitä yrittää ottaa aina huomioon, niin silti niitä monesti kuitenkin käy. Tämän mä haluan näyttää, kun nämä on nämä letkut täällä ja nämä lisäsäiliöt, niin kuin makiasti nämä saa tänne kiinni ja kuin helppoa säät. Eli ne tulee tuolta, niin me laitetaan nämä lisäsäiliöt tänne kiinnikkeellä kiinni, niin onpa maki, joka ovat peräkontti, niin pystyt täältä vaan säätämään sitten helposti. Ja kyllä pyörii hyvin. Mutta, niin kuin näkyy, auto etenee hyvää tahtia. Nyt, niin kuin olette varmaan ehkä huomannut, niin meillä tulee videoita keskiviikkoisin ja sunnuntaisin. Ja verkkokauppaa avoinna, eli meillä on verkkokauppa avoinna. Videot tulee keskiviikkoisin ja sunnuntaisin, niin hei, jos et ole tilannut kanavaa, niin tilakaa kanava, se jeesaa meitä itse asiassa hyvin, koska sitten kun meillä on enemmän tilaajia, niin sitten me saadaan enemmän näkyvyyttä ja sitten se on meille kaikki hyvää plussaa. Mutta tämmöistä tällä kertaa, jatketaan seuraavalla kerralla. Heippa!